Tasapainoilussa takaperin tehtävänä on kävellä puisen riman päällä takaperin 3 metrin matka. Rimoja on 3 eri leveyttä, 3 senttimetriä, 4,5 senttimetriä ja 6 senttimetriä leveitä. Meni. Yksi, vasen. Testi alkaa tasapainolevyltä, joka on riman päässä, ja siitä sitten lähdetään kävelemään takaperin. Ensimmäistä askelta ei lasketa, mutta kun jalka toisen kerran siirtyy riman päälle, niin siitä ruvetaan laskemaan askeleita, ja tavoitteena on kävellä joko koko 3 metrin matka tai sitten 8 askelta. Jokainen riman leveys kävellään 3, eli yhteensä tulee 9 suoritusta. Aina jos jalka tai joku muu ruumin osa koskettaa maata tai riman poikittaistukea, testi keskeytyy ja siihen asti otetut askeleet lasketaan testitulokseksi.